pitkästä tuomariurasta, niin tänään olemme sopineet, että emme juurikaan kommentoi tuomarien toimintaa. Juha-Matti Savolainen ottaa päällään. Kauan pelanneet FC Kemissä kahdestaan. Jere Intala riistää ja kokeilee tuollaista myyrää takakulmaan. Jere Intala ohitseen Vesa Lilja. Nyt on Juha-Matti Savolainen pitkällä juoksulla. Ja Juha-Matti Savolainen yli puolen kentän laukoo vihaisesti. Tero Intala noin ja ei siinä saa Bob. Tero Intala vastaan Henri Seppälä. Lähteekö haastamaan? Lähtee ja laukoo. Puolustajan kautta lipui oikeastaan tyhjään maaliin eilen. Nyt Savolainen on siellä, missä pitääkin purkamaan. Pikku syöttökombinaatio siihen päälle. Pikkarainen. Oi, siinä on vaarallinen paikka. Pelikirjansa täydellisesti. Viisi rikettä tuli kyllä täyteen suht varhain, mutta oi, siinä on aika hyvä suora vapariveto. Mikko Kytölä löytää Newtonin laidalta. Newtonilta kova ja puhdas laukaus. Ja itse antamassa erikoistilannetta. Mutta Kytölän veto laidasta jää torsoksi. Ja Tero Intala pelastaa siinä varman maalin. Jajuson. Filppulta loistava veto. Nyt joutuu Filppu. Äsken loistava laukaus. Bob kenkäisee sinne. Brasilinjan ohi siinä Cabral. Riskillä ottaa myös Bob, vaikka siellä on Vesa Lilja prässäämässä. Bob selvittää tilanteen keskeltä. Oi, ja pallo käy jo tolpassa. Aika hyvin pelattu. Bobin maalivahdin kosketus on käytetty. Melkoista painia. Ei vielä viheletä. Nyt on Junior kaivaa pallon. Laukoo vihaisesti. Tero Intala. Luuppi tulee. Ja vihainen voiton kairata. Nasser. Hyvä laukaus, mutta Newton Junior. Molemmat Intalan veljekset. Oi, mikä jatko Bobilta. Jos tämä olisi mennyt maaliin, niin oli eri mieltä rajapotkun suunnasta. Vai iskeekö Kemi nurkan takaa? Kuin Takiainen puolustaa Sofiane Boritte. Bob yllättää siinä Cabralin. Nyt pääsee Tero Intala. Ja pallon takana. Ehkä se kaikkein pelätyin vastustaja kadyleirissä. Tuukka Pikkarainen varmasti laukoo suoraan. Aivan varmasti. Ja Savolaisen rintapanssariin. Vai Jere Intalan. Borite. Pikkarainen. Nyt on katkoa, mutta ei jää pallo kadylle. Nättiä pallottelua siinä Bob ja Kytölä. Jere Intala, lähteekö haastamaan vai syöttääkö? Lähtee haastamaan. Vieläkin. Ja nyt laukoo ja tolppaan. Ja pallo on maalissa. Jere Intala tekee aivan käsittämättömän upean esityön. Ja onko se Mikko Kytölä, joka pallon sinne maaliin tyrkkää? Kadu on siirtynyt 1-0 johtoon ja ei voida kyllä sanoa, että tämä olisi enää tässä vaiheessa ansaitsematonta tai yllätys. Kadu on kyllä pommittanut tuota Kemin maalia sen verran viimeiset minuutit, että 1-0 kotijohto on ansaittu. Toi Benefilppu laukoo, mutta pallo jää sinne 5 metriin Benefilppu pallon takana. Tero Intala syöttää Jere Intalalle ja pallo lähtee vihaisesti. Oli puhdas potku ja Tero Intala. Nyt on pallossa Bob. Ja Bob harhauttaa jo yhden miehen ja Rehnan Cabral. Kyllä pestyi ja lakaistui moneen kertaan, mutta nyt pääsee aivan vapaasti Vesa Lilja ja ottaa sinne Juha-Matilmia. Filppu repii jopa hieman siinä Nasseria, mutta ei rikkeen arvoisesti. Nyt on taistelee. Isolla sydämellä kenkäisee pallon päin omaa pelaajaa ja taakadun pelaajasta. FC Kemi menee nopealle kulmalle.
Nyt on Pikkaraisilla kaikki maailman tila räimiä palloa ja Savolainen ottaa pallon eteen. Ja tosiaan kun ei olla vielä puolessa välissäkään, Jere Intalalta hirmu laukaus ja joutuu muuten Vesa Lilja. Aika hyvin on Anas Nasser ja taas ottaa Juppi Savolainen tärkeän torjunnan. Täällä samaisessa Ruutu Plus-palvelussa. Kemin Anas Nasser haastaa ja luikertelee keskeltä läpi ja melkoinen sivuttaisjuoksu, mutta Nasser vastaan Kytölä. Ja Kytölä riistää puhtaasti, 2-2 hyökkäys. Tero Intala ja pallo lipuu ohi. En ole hänelläkään. Filppu antaa Cabralille pientä passia ja nyt pelaa hyvin päällä. Lilja. Lilja laukoo reilusti yli. Kyhissä. Pikkarainen näytti ottavan maalivahinpajan esille. Bob laukoo saakka, joten siinä on sitten vielä lisää aikaa runsaasti. Nyt on kadulla hyvä hyökkäys. Nyt on laukoo ja aika hurjan torjunnan ottaa Hennan Cabral alakulmasta. Mihin laittaa Intala pallon? Laittaa chippinä. Sen pelaa hienosti Bob Newtonille ja nyt on laukoo. Aika hyvin pelattu maalipaikka, mutta Newtonin veto ei tällä kertaa ollut ihan niin hyvä. Cabral, ehtiikö pallon? Ehtii! 18 sekuntia. 15. Ehtiikö FC Kemi pyörittää vielä YV-pelin käyntiin? Kyllä ehtii, Tuukka Pikkarainen. Ja Jere Intala kiskaisee pallon yli päätyrajasta. Nyt lähtee kiskaisu. Ja nyt on katkoa sen. Ja peli on vihelletty poikki. Ja Kampus Dynamo ottaa 1-0 kotivoiton Mikko Kytölän maalilla. Olipa tämä puolustustaistelu suuntaan jos toisenkin. Kadu ottaa siis kiinnityksen mestaruuteen ja mestaruus on katkolla Dynamolle Torniossa lauantaina.